Opes. Niinku. Hei, tulla on SKS! Tapa. Ei, kuka ampu? Minä! Se onks Ronikin siellä äijä lähti pakoon! Mä juoksin tänne. Varmaan te kaikki ootte siellä, mä oon silleen, ahaa, mä oon jossain kallioilla. No, mä juoksin tänne varmaan puoli tuntia. Mä juoksin Dolinasta taas. Tänne se oli ihan vitun kaukana, jos kato. Zombi. Mihin suuntaan sä ajat? Kasti muista mäkin juoksen sit täällä lähistöllä, mä kuulen sun koko ajan vieressä. Ja täällä, jos sä näet neekerin gasmaskilla, niin älä ammu. Roni missä? No siellä toisella Sä näet palosamalla. neekeri, älä ammu, miten kasti voi vastustaa. Ei, gasmaski neekeri. No ei, mä oon siellä paloasemalla. Mä näen sen. No sisällä. Vois kivetä tonne katolle. Miks tää ei voi hyppää? Hyppää! No äijä ei kuole! Aha. Tämä pingin määrä. Niin se yksi ei. Asti, kuinka varovasti mun täytyy tulla sinne paloasemalle? Täytyykö ne paloasemalle tulla varovasti? Miksi sä menit paloon? No Kasti oli siellä. Mikä sitten? Sä tarvit apeen, sä oli niitä ruumia. Hei Kasti, onks sä kyykössä? Juokseks sä? Onks mä missä? Juokseks sä Kasti? Missä? Juokseks sä? Juoksen! Missä? Missä? Mene makuulle. En. Täällä on joku tyyppi, niin mä en ihan mene makuulle. Kasti, mut you need to Missä stay sä oot? Sano nyt sneaky äkkiä. peeky. Ei, mä ampuin jo. Eiku, mä hakkaan zombi, mä juoksen sinne. Mä tuun sinne. Onks sä toi kypärä myös? Eiku toi lakkiäijä. Onks sä lakkiäijä? Hei, pelaa, nyt lähtee. Onks sä, mihin sä menit? Onks sä paloasema taakse? Onks sä toi tapoin Arno? ekalla. Onks sä toi? Mä tapoin ekalla. Sä vuodat! No vittu Mä vuodan tapoin mun joku äijä. Sulla on... Otat sä toi patteri tohon. Älä ota niitä, nää on mun äijä on siellä joku yhden kolatölkin kanssa. Älä koske! These are mine. Se on jotakin. Nyt te Mitähän kaup... Hakee se pantakin. Kasti tuu hakee se pantakin. Ei kun nää on muuten väärän kokoisia luoteja. Ei kun nää on ruineja. Eiku mulla mahtuu se mun. Mulla on ruinedammuksia ihan vitusti. Ettikää mulle luoteja. Eh. Nää on kaikki. Soni, mihin sä meet? No mä katon sen hyllyyn. Siinä on kuollut äijä sinne eteen, mennään nyt. Se siis tiedä kuinka rotalta näyttää toi äijä. Kaasu niitä. Mä katsoin juoksee joku lakkihuoro. Ja mä oon tää silleen, Tuolla joo menetään. mä oon jossain kratska-pratskas. Se on tuo se kauppa. Mä vaan kuumottaa, kun täällä meinaan oikeesti riehuu yks äijä M4. Kasti. Neekeri on nopeempi. Oo. Kasti neekeri juoksee nopeampi. Sä oot varmasti Nigeriasta. No niin, no, tää juoksee vitun lujaa, kato. Rallineekeri. Hei, tiedätkö mitä? Sun pitäis antaa sun niinku käyttäjän nimeksi Banana. Etkö mikä mun nimi on? Kuka Katsotaan. tossa? Mä olen menossa sellainen ruumiille, jos sä sitä riitat. Mä katsoin tuon zombi täältä. Olin ampumassa Ronia syörikkään. Roni. Mä ammuin sen äijän täältä. Saaks mä Oh god, Mikä toi ase zombi. sulla? Kattokaa Siinä on toi platse, se on toi platse. Onko siellä 762 luoteja? Oh. Mä menisin Joo, vain. otan niitä Ai. mulle. Mulla on yksi. No joo, mut sit Ronilla ei oo luoteja. Mut mä tarvin mun Mosinin luoteja. Enemmän kuin Ron. No joo, no. Kyllä. Mieti, kuinka myyrä mä oon. Niin mulla on rekordi täällä. Oota. Ootko valmis ammu? Ei vielä. No, nopeasti. Kumman sä noista No, otat? toinen lähti alas. Mä otan tikkaa. Ootko valmis? Joo. Nyt. Tää mun tähtäin heiluu. Kuoli. Eka kuoli. Noniin, toi meni matalaksi. Sä ammuit sitten, mä sanoin, että mun tähtäin heiluu. Nyt toinen osasta oli hengitty ja Joo, mut kypärä niin, on mä otin suoja. vikalla kuitenkin. Mä otin videon. Mennään ei päästä vielä. Eikö sä paljon syönnää äijän kaikki? Mä syön tän äijän ruuat, tiiäks sä, kun mä voin syödä täältä kaikki. Kaikki mikä ei oo niinku ruinat. Mä en näitä mukaan Se saa. on mulle mitään järkeä. No en mä nyt tiedä, kun ei kummallakaan oo magnumia, näillä on vaan SKSn kuteja, että... Ei oikeesti. Tunni alas. Joo, mä vaan... Mä en ymmärrä mitä ne äijät puhuvat. Älä tänne vähän kuole. Siinä se taas nähtiin. Ja kuka heittää flareita tänne kaikkeen.
Mä juon tänään ihan limsakkaat. Mä pystyn samalla spottaa tän. Ei mulla riitä tila. Mä sain täältä syötyä, kato kaikki ruuat jo oli. Ei tuo ATC-tornissa kyllä ketään, no ellei se oo tuo keskikerroksessa. Se on niin OP. Täällä ei kun ei mitään. Täällä on badly damaged can openeri. Ota mukaan. Joo. Mahtuu meinaa just. On. Tulee rollbackia. Ei pysty ottaa niitä meitä, painapa V:tä. Hyppääkö? Tää! No mitä hemmettiä nyt? Miksei mä sitä saa otettua ton can openeriin? Muakin pitäis yksiä, kaikki muuta. Mikä? Onko se repussa? Mikä? Onko se repussa se sun slotti, mikä pukas? Ei, se oli pääntöä. Mulla pukas repusta. Mä lähden alas täältä. Mä luuttaan vielä tätä äijää, mä en muista. Onko sä paloasemalla? Ei. Voi juma, joku äijä tähtää mua tosta ikkunasta. Eihän. Tähtää. Auta mua. Missä se on? Se on tuo paloasemalla, herran jumala. Se on tuo tornissa. Se on tossa. Onks sä toi? Siis se on tuo tornissa Joo, sisällä. Tuo sisällä. Ammu se. Onks se menee porketaan? Mä menen siihen ovelle. Tänne mä pääsen ovelle. Mä sillä on nelonen. Pysyt älä tule alas. Pysyt siinä. Se yrittää ampua mua. Mitä sä teet? Tää ei heiluu. Mitä sä teet? Mä oon piilossa, ei se mua tästä saa. Se on sen heiluu. Tiedätkö kun sun tyyppi Se vuotaa. Sun tyyppi pukaa sä menet tohon ikkunan eteen koko ajan. On. Taas saattu ikkunaan. Miten niin? Oo. Sun tyyppi vaan tekee tämmöstä ihmeellistä. Se meni alakertaan. Ei. Meni. Kato jos se tulee ulos, ihan sama kummasta suunnasta. Mä en nästää ovelle. Mä haen parempaa paikkaa. Tehdäänkö me nyt se meidän taktiikka? Sano sit kun sä oot siinä takaovalla, niin mä juoksen tohon, mä avaan sen ja mä lähden pinkoon sitten sama. Ei, älä lähde pinkoon, kun katot, että se kattoo. Eikö sä avas takaoven nyt? Avasko? Joo, se on tulossa ulos. Ammu se. Se tuli ulos. Ammu se. No sieltä tulee 2 äijää ulos. Missä ne on? Onks ne siellä takana? Joo, tulee takaa. Osuin toi... Ei kun en osunut. Joo, mut mihin suuntaan ne lähti? Lähtiks ne etupuolelle? Osuin toi, se tippu. Lähtiks ne etupuolelle? Ohi. Missä se toinen on? Sano nyt! Siinä! Ketä se ampui? Se ampui jotain äijää, se on 3. äijä, mä tapoin kummakin nyt. Ei kun se on mä! Tapoin kummakin. Aijaa, täällä on... Sitten mulla on 5 tappoa alle. Tuolla on mosini. Onko se äijä, jota mä ammuin aikaisemmin? Sä sanoit, että tosiaan yksi äijä. Nähdään ikinä koitaan. Ammuin nää kummakin. Mä rupeen luuttaan nyt, siellä on se yksi äijä vielä. Nää ei oo kumpikin näistä. No ei näistä, mä en edes pysty tekemään näitä. Ei siellä nyt enempää ole. On täällä se yksi äijä, jota mä ammuin aikaisemmin. Oot. Mä katson toinen herää henki. Otan pistoolin käteen, rupeen ampuu. Joku ampuu mua jostain sivusta päähän. Mä ammuin just tuolla väliin. Joo, mulla on sitten verta meinaan 9 kiloa, voin sanoa. Ei jumalauta, Mitä täällä tapahtuu? Voiko sä nyt alkaa selittää? onneksi sä et kuollut. No niin nyt täällä ei oo enää ketään. Mä voin sen sanoa, että nyt täällä on kaikki on tapettu joo.
Munkin on tapettu 2 kertaan tässä, kun herra joku amput mua taas mosinilla suoraan ohimoon. No vittu mä oon nyt siellä. Ei oo vaan. Se on full Millä siellä. tuu? Siis mä en edes ruvennut vuotaa ja mä selvisin sitä Mä ammun hengissä. sua niinku liiveihin itse asiassa. Ihan tahalta. Äijän kamera. Pitäisikö mun ottaa M4 jos saakut? Ai ei. Pitäisikö mun ottaa FNX, jos on kaikki upit? Pitäisikö mun Ei. ottaa M4? Detach pistol sup. Hei, pitäisikö? M4. En mä tiedä. Vilu, weapons flashlight ja aflasi. Akokoppi. Risti. Varmaan kadonnut. Mä etän sata aseensa muuta. Miksi mä en sit ottaa? Sainkohan mä rekordille ton kun mä ammuin sen? Saikohan sä rekordille sen kun sä ammuit mua päähän? Sitä ymmärrän päähän ammuin. Ammuithan, siis se osui ihan suoraan tohon kypärään tai tohon sivuun. Tai sit se ollut olkapäähän. Mun mielestä mä ammuin liiveen päähän. Tämä ei ikinä ammu yleensä päähän. Tällä FPS tulee paljon vähemmän. Sä et oikeesti tiedä mun ilmettä. Mä vaan oon siinä silleen, joo. Yhtäkkiä. Mä vaan katon, se toinen ajan nousee seisoo. Mä oon silleen, mitä? Mä otan vaan pistoolin ja sitten yhtäkkiä joku vaan ryskäsee mua jostain sivulta. Mä oon silleen, kuka ampui mut? Sitten mä oon silleen, aha, kiva, sä ammuit mua. No niinpä. Hei, morfiinia lisää. Mä en voi ottaa. Tiedätkö sä paljon me ollaan paiskottu jengiä täällä? Älä nyt. Tiedätkö sä, jos mä oon rekordreista, on noin kaikki täällä. Nyt tässä on mukaan mun 2 mosinia. Eikö täällä ole M4 ja mosini samaan aikaan? Täällä äijällä tässä maassa. Mä en pysty niinku ottaa tää. Mitenhän tän M4 voi täällä? Piti siirtää. Nyt se voi. Oliko tuolla... Missä se toinen äijä? Mihin sä sen tapoit? Se on täällä. Tässä. Missä? Mä tarviin näitä M4 nippaita. Eikö mäkin otin M4? No niin, nyt meillä Haluatko sä kelläkään. Haluatko sä pitää mosinia? Ei. Koska mä oon paljon parempi, en mä osaa mosinilla ampua. Tuo on se mun mosini, missä on long range scope ja kaikki. Jos sä haluat se. Onks sä tossa Niin. luuttaut? Se on Joo. tossa ATC vieressä. No, sä nyt juostaa mun viereen. Mä ajattelin, että mä menen tuonne sivuun jo, että ei Sä oot jumala. lukittanut tää auto. Pitäisikö mun pitää tätä M4? Ei, koska sä oot parempi sillä mosinilla, mä otin jo siitä. Häh? Niin, sä oot parempi sillä mosinilla. Tuo on ruinet, mä voin. Voisin mä ottaa tää mosini. No siellä on se mun mosini, käy äkkiä hakki. Tästäkin tää mun mosini. Joo, mut onks sulla long range scope siinä? Jaa, no sitten. Ui juma, kato mä ammuin tämänkin liikkeelle. Se juoksi ihan täysin väärä. No joo, mut mä sain sen... Liidasko se silloin? Ei. Aika outoa, mä en anna muista pistoolilla Äijä aina. vaan niinku herää henkeä. Mä kato. Joo, mut hei, me lähdetään... Mä haluan nyt meneen täältä, mä haluan oikeesti nyt mäkeen. Mun vielä toinen äijä. Ei sillä... Tai no joo, mene sinne. Mä menen tänne mettään jo. Siellä voi Mulla- olla muuten se yksi äijä vielä. No niin justiinsa, näillä verillä. Kun joku tollo ampui mua hei äsken. No, Kukahan se oli? vittu mulla on nyt M4 ja mosin samaan aikaan. Epipeni on ruined. Mun canopeneri on ruined. Morfiini ei ole onneksi ruined. Täällä on tasan kauan. Paljonhan tässä on vippaa. Me lähdetään oikeesti nyt täältä military baseille. Ei mitään mennä sieltä. No jäädään tänne ja sitten toivotaan kyllä aholla. Ei mitään tähän jäädään. Tuhosko toi nyt kuinka paljon tosta mun first aid kitistä? Ei onneksi paljon oo mitään. Ja ei kun mulla on siellä... Se varmaan huusi. Tiedätkö sä siis oikeesti sä et ymmärrä sitä tunnetta? Mä vaan oon silleen joo. Sitten yhtäkkiä se äijä siis multa lähtee se inventorissa looting screen, se vaan nousee seisoon tällä. Mä oon silleen mitä? Itse asiassa mä pelastin, kun mä ammuin.
sinänsä, koska se äijä... Enhän, vaan se äijä olis vaan kuollut siihen, koska mulla oli 7 kuuta ja mä kerkisin ampuun 3 ja sit ahaa. No niin, mutta... Lämpö oli sitä. No niin mäkin kun täällä. Missä sä oot? Mä oon täällä... Mulla on 4 mosia. Mä lähdin siitä suoraan peliä, että se mettään, mutta mä tuun sinne mettään, niin mä tuun siihen reunalle kanssa. Tähän täällä on taas tapahtunut täällä. On. Täällä LVAlla taas on tapahtunut täällä. Älä. Tyhjennettiin puoli serveriä ja lähtiin menee. Mitäs saada jostain hei nytte? Monta siinä oli? Eka tapettiin 2, sitten 1, sitten vielä 2, 5. Oota, mä juon äkkiä kaikki mun vesi. Älä sähkö juo. Tuu tänne nyt. Meni jo. Tänne lapeen. Mitähän tää mulla M4 on? Se vaan hävisi mun teille. Nyt mulla on niinku taas vaan mosia. Toi oli niinkun... Sanoin kuvailla. Energized ja hydrated. Mulla pitäis alkaa noin. Mennään tonne latoon. Lähetä mulle noita klippejä vähän. Mistä mulla skypässä niitä? Mä latin mun tupeen. Ok. Mä lataan nyt sen. Mitä sä laitat? Joo, sä et oikeesti silti. Mä kato kiipeen tikkaa talas. Jaa, tuolta tulee joku äijä, joo. Missään se kylli, oisit käynyt silleen. Äijä tähtää mua M4 ikkunasta. Mä oon silleen, onks se polotornista? Onks se polotornista? Aha, kiva. Joo, ei. Mut Hasti, kai sä ymmärrät. Minä videolla näkyy. Ei, siellä on se yksi äijä vielä siellä tornissa. Mähän tapoin sen sinne palotorniin. Palotorni. Niin siis se on siellä tornissa. Sähän kävit siellä. Enhän käynyt, kun en mä sinne päässyt ikinä. Ei kun siis se on siellä sisällä. Tapettiinko sinnekin? Siis sähän mä ammuin pistoolilla sitä ikkunasta silloin. Oliko sillä mitään? Sillähän on M4 aina. Niin olikin. Mä mietin, että näkin vois ottaa M4. Täällä... Vastaan. Ois mä ainut jotain kuunnella. Täällä on muuta. Mä löysin fireplace kiti. Mä vähän kuukkaa hei, oota hetki. Ei mut saa juoksua, että jos täällä on nuotia, niin täällä voi olla joku äijä. Nyt mulla on niinku 10. Nää on ruinat, mä ihmetän. Mä suljen nää ovet. Ei näitä saa kiinni. Tämä selvä. Toi on kohta... Mä kuukkaan näitä. Noi on kohta mennään valmiita noin. Mä jätän näin. Mä menen makaan tänne. Joo, mut et itse kurkkaasta ole, jos äijät syydään. Mut tää flare palaa, niin tänne ei varmaan kukaan. Älä. Ja kun mä tähtissä, mä olin just vanhoja tähtissä. Mä katoin, että se ei ryömit tähän ovelle kumminkaan. Mä näen sen tästä. Mä mietin, että mä voisin lähteä sniikkaamaan se. No sä saatat kuolla, mutta... Mä tuun sitten mukaan. Lähiksä? Lähiksä? Joo, kuolla. Missä suunnassa se oli? Kuka ampui? Mua ammuttiin mosinilla. Mä en kuollut. Ampu ohi. Se on tässä. Kuoli. Noni. Ui vittu. Juokseks sä tossa? Joo, mä ammuin sen kuoli. Tässä laatikoilla. Joo. Vitu rutta saadaan. Kuoli nyt. Ui jumala. Täällä on AKM! Tää on mun kiitos. No niin onkin. Joo. Sulla on 2 mosinia. Kyllä toi äijä on. Mitä tää äijä niin? Täällä on... Otappa noi kudit tuolta. Sillä on mustakin mosia. Onko AKM kyse? Kato se boksi. Häh? Kato se boksi. Mikä boksi? Se on se boksi. Se pitää Black Firefighter aksi, mä otan se. Meidän eko AKM. Mä voin olla kantaa toista, vai sitä on leikata. En mä tarvista, kun mulla on M4.
Pelaaja. Kuoliko? Kuoli. Oi vittu. Joo, mä en tiedä, jos täällä on enemmänkin hei porukkaa. Ammusko ne varmaan tosiaan? No oota, mä koitan pulssi. Niin. Ei ollut varmaan kuollut. No mä muistan 2 kertaa päähän, että jos ei ollut kuollut, niin nyt on. Täällä on sulla kutea. Ei kun ei olekaan. Ruinit. Täällä on mulle 1 mäki. Pitäisikö mulla katsoa musta mokin? Haluat sä alkaa? Mä en ihan varma. Mä en halua, tai siis mä voin ottaa sen itselleni tonne reppuun, mutta Mahtuu. mä en. Ja mä voin kyllä pitää. Ainakin. Mä ajattelin, että sä olisit, katsot, mulla on niin hirveät kutimäärät tähän mun